Tässä on uusi projekti Aihio. Siitä olisi tarkoitus tulla tuommoinen pienemmässä muodossa. Pienempi koko. Kippasin äsken tuon kopin tuosta pystyyn, niin pääsin ekan kerran istumaan jo kyyvissä. Elikkä se on ollut Joutran tonni satanen malliltaan. Runko-ohjattu trukki, tästä puuttuu eestä se koko nostosysteemi. Etuakseli on ihan omalla paikallaan. Takarunko on matkan varrella hävinnyt ja paljon muutakin. Tästä on ollut tulossa pieni mehtäkone. Tästä saattaa vähän osista päätellä ja se on jäänyt vähän vaiheessa ja nyt tää päätyi minulle ja nyt sitä olisi tarkoitus väkeillä tosissaan tämmönen pienkuorma ja ohjaa on vähän riisuttu ohjaamo, mutta täällä on kuitenkin kennot paikalla ja puhaltimet, se on ihan lämmin koppi, ovet on olemassa. Kaikki lasit tosin puuttuu. On käsikaasu ja alhaalla valkoinen kahva on hyti, lämmityshanaa ja tämmönen Aihio. Ohjausylinteri on siinä ja yritin laittaa kassa, että saisi renkkaalle tämän pelin, mutta ei mennä tuon ohjaan niveltä paikalle. On jokunen vuosi ulkona ruostunut, niin vähän vaikuttaa ja täällä on vähän näitä osia. Siinä on lattialevyys, on korkeussäädettävä lattia ollut, jarrupolin ja sitten on eteen ja taaksepäin hydraulinen veto. Ja siinä on lipunen lohko. Se on 3 ihan normaalia. Ja sitten tämä on tää jättää päälle tää yksi tuo on ihan alkuperäinen palikka. Joo. Tuosta tuommoinen jollain aikataululla.